niin sitten mennään nyt nauhoittamaan tuota harjoitus. Kello on tuossa. Mitä se nyt sitten on? Se on tämmönen harjoitus, kun tämä laitettiin tämmönen taustalle. Tuommoinen pimennysperho roikkumaan. Telinen vaaterekki. Vaaterekki, joka ostettiin, niin kasattama ruuvattava. Hetken siinä oli vaatteita. Keksittiin tämmönen sininen pimennysperho taustaksi kuvat. Tää keittiössä tämmönen paikka, missä me ollaan. Niin tää on tota se... Vaan tämä tila, mikä pieni keittiö on. Ahdas. Ainoastaan jostain MacBook.
USB ja siihen tämä mikrofoni kytketään. Mutta se on kauhean kallis tietokone. MacBook. Kannettava. Hirveän arvokas. Ja se ei mahdu tähän pöydälle. Siis, että hiirimatto on jo niinku tietokone tarvikkeet tässä hiirimatolla. Thank you.
kun työttömänä oli, niin oli tämmösiä bensamoottoria kuin käytettyjä autoja. Niin ne on aika likaa siellä loppujen lopuksi, kun on kaupungissa. Se maali, niin se ei loista enää. Ja se ei hehku mitenkään se maali, että se on ihan himmeä matta se maali. Niin kuin himmeetä maalipinta. Itse saa toimimaan kuitenkaan. Että joku
joku ristiriita tässä varmaan on tarkoitettu, että tekniikka ei kotona voi olla miten se kotona pitää itse keksiä, miten se kotona toimii. Mitä osaa oppia uutta, pitää oppia uutta. Ja mä sitten kun olin tuossa viikko takaperin, niin viikonloppuun, niin kauempaan tästä tietokoneen ympäristöstä, niin mä hoksasin, että mitä jos puhutaan täällä kauempana, mietitään, että pidetään tämä tietokone mikrofoni vähän kauempana. Et mitä voisi mennä puhua siihen omaan videoon, vaikka pidetään nyt vähän kauempana, että ei aina olla tämän tietokoneen lähellä väkisin, että siinä on kaikki tarvikkeet pöydällä ja mikrofoni valmiina. Et pitää, jos tekniikka pitää niin kuin oppia vähän ymmärtämään kauempana, mihin sillä pystytään. Myös, että mikä mahdollisuus on tietokone ja mikrofoni. Niin kuin yhdessä video. Mihin se pystyy se tietokone, se video on mulla ja mihin se mikrofoni voi, mitä voi nauhoittaa. Ja mä sit ajattelin yksinä, että jos joku haluaisi tehdä oman kanavan, niin mä ehdottaisin ihmisiä, että he tekisi tämmösen sisällön itse omalle kanavalle. Perustaa oman kanavan, sähköposti on vaan Google-tili ja joku kanava. Ja sitten matkapuhelin on yksi mihin se kamera niitä videoita saa. Niin kuin matkapuhelimella videoita. Kuvia. Ja sitten Instagramiin laittaa mainoksen, niin kuin tämmösen, että saa siitä Instagramiin paljon yleisöä helposti, niin voi mainostaa omaa kanavaa YouTubessa, että mikä kanava sulla on Googlessa. Ja sitten, jos joku sen hakukone ymmärtää, millä se yleisö löytää sen Googlen hakukone, niitä kanavia, mikä aihe on kiinnostava, niin kuin aihe, että millä kielellä se tehdään. Ja tämä oli se. Mä pidän taukoa vähän välillä tässä, että mitä mä jätän tekemättä, että mun on pakko olla miettimässä, että mikä tämä kielitaito, kun pitäisi kääntää se suomen kielellä, että mikä teknisesti en ymmärrä kaikkea, niin menee aikaa, kun ymmärtää kääntää näitä neuvoja, mitä ne antaa englanniksi kaikkia ulkomailla, niin se pitää kääntää ensin omassa päässä suomen kielellä. Niin sitä on niin kuin, että se mikä täällä toimii kotona, millainen tapa oikein oppia. Ja tämä niin kuin harrastus, semmoinen mielenkiintoinen harrastusmahdollisuus kääntää tätä. Että niin kuin ymmärtää esimerkiksi, että se autokamera, niin se aihe on jo. Että Suomessa se on vaikea aihe. Todella se kamera, autoikkunan kamera, niin se on vähän turha. Turha sitä yleisölle tuoda, jos se haluaa jotain muuta yleensä. Että se on varmaan niin kuin, se kun tulee tauko, niin ja se löytyy se sattumalta se oikea. Mikä oikea tapa on.